No niin, terve. Täällä on Pixma ja... Joku vaan. Niin, testissä olisi tämmönen. Susi Hukkasen vauvasalamiakkiseos. Joo. Eldoradon tuote. Tuollaista Angry Birdsiäkin, missä on tämmönen keltainen Ankka. niin. Sanotaan ankaksi. Niin. Meinasin sanoa kanani. Kuitenkin sitäkin me yritettiin testata, mutta ei siitä oikein tullut tulosta, kun me ei saatu noita videoita tuosta S2 muistikortilta tonne koneelle. Niin, se on, en mä tiedä mikä siinä on, mutta... No, mutta... Joo, no... Me tehdään uudestaan tästä tämä. Jos me tolle Angry Birdsille nyt ekana toi arvosana annettaa, se niinku, mun mielestä se oli maultaan ihan ok, niinku 4/5, mutta hiilihappoja olisi saanut olla enemmän. Mutta ne meni kyllä varmaan siinä matkan aikana, kun tärisi ja kaikkea. Niin, ja se oli vähän lämmintä. Niin ne meni kyllä siinä. Mutta niinku, sitten toi niinku, hinta-määrä-suhde on mun mielestä huono, koska niinku, Marlilta saa jotain sellaista samanmakuista mehua, missä ei ole hiilihappoja, niin jossain 1 litran tönikoissa halvemmalla kuin mikä toi on. Et niinku, ei sen silleen ole niinku mun mielestä mitään tärkeää, mutta niinku, muuten toi malta on 4/5, mutta hintamääräsuhde niin on joku 1,5/5. Niin. Joo. Mun mielestä. Eli tämä tuote maksoi 1,69 €. Niin maksaa. Niin. Joo, mutta tähän näin. Joo. Eli Eldoradon tuote. Tää on väkevä työ. Näkyykö se? Tekee vähän sumeasti. Mulla voi olla vähän kynnet ja muut liikaset, kun tuli tässä ketjuun laitettua kulkupuolesta. Ja siinä on tämä... Mikä toi on? Joku. No, mä en tiedä mikä toi on. Eikä vielä kissalta näyttää. En mä tiedä. Ehkä se on toi... Mikä toi on? Se on lehmä. No joo. Ja ne on vanhaksi menneitä karkkeja niin kuin näin. Kattokaa hirveätä. Kato ne. Ihan selvästi vanhaksi menneitä. 1.3.2011. No niin, siirrytään asiaan. Joo. No, Elikkä... ei nää oikeesti ole vanhaksi menneitä. Siis... Päivämäärää sanoen. No vähän huonosti näkyy kyllä, mutta... No se on... No se näkyy paremmin. 1.3.2014. Joo. Elikkä siis vielä pari vuotta kaikkea aikaa. Joo. Ei kyllä ihan niin paljon, mutta... Paljon tässä on täältä? Mutta joo. Siitä on syönyt minä jo aika paljon, mutta mä nyt kokeillaan tätä tuotetta. Avataan tää nyt. Annetaan... Ja tommosia. Näitä on erilaisia, näitä on tällaisia ja... ja sitten tällaisia. Ne on hyviä. Kaikki ja... on hyviä. Sitten on pääkalloja. Sammakkoja. Sitten on kans sellaisia... Punaisia savimaku. Niin, täällä on tällaisia isoja sammakkoja, on ihan hyviä. Ja sitten täällä on tällaisiakin. Ne on aika samanlaisia kuin nuo pääkallot. Joo. Ja sitten on Mitä siinä on? tällaisia, tän värisiä, nämä maistuu sinaapilta, tällaiset. Mun mielestä ne ei maistu, mutta... Nämä on tän niinku värisiä, tällaisia punaisia. Mä voisin ottaa sen pienen. Tällaisia punaisia, mutta niinku, ne on niinku saman muotoisia. Toi oli haljennut tuo äsken. Niin on. Ja sitten pohjalla myös. Otan sen sieltä. Näkee vähän tämmönen. Oja vittu. Niin. Tällainen punainen Tuote. pirulainen. Nää on semmosia vähän niinku mintun, ei mintun. Eukalypti. Niin, vähän eukalypsin Vähän on sen, vähän on. Mentolin makunen tai joku semmonen maku siinä on. Vähän on senat sakasi. Mutta joo. Vähän on senat hekasi. Missä se hönkärkin laitat? No, aiton punaisen vai? Ai. Siinä. En huomannut, kun tää kamera oli ees. Punainen sinappi, kato.
Mutta joo. Joo. Rupu sanois, ei nää kyllä mitään väkeviä oo, vaikka niinku tää tulta syöksevä lehmä tässä antaa ymmärtääkin. Niin. Eikä Että... tää tekstikin on täyttä kusetusta, mutta niinku pakkaus on sellaiset 2/5 ja sanoisin, että no itse asiassa tää on kyllä silleen hyvä pakkaus, että tää on tämmönen kuuluha-ämpäri. Tätä on hyvä kantaa, tässä on tämmönen kantokalvokin. Niin ja helppo sulkea ja sun muuta. Niin siitä se on hyvä kyllä. Sanotaan pakkaukseksi 4/5. Väkevä on ehkä, olisiko 2/5? Väkevyys on, no en mä tiedä, 1/5 on väkevää. Joo. Ei nää mitään väkeviä. Nää ihan lälly. Sen takia siinä lukeekin varmaan vauvan salmiakki. Niin. Niin. Kuitenkin. Kuitenkin niinku tulisuus on niinku se 1/5. Muuten tää maku on ihan niinku 4/5 ja silleen. Näistä mä en tykkää, näistä punaisista. Sinappi. Mä tykkään niistä kyllä, mutta joo. Ja hinta on ihan suht koht hyvä näin. Sivas oli 3,30. Noin isolle grammasuhteelle. 650. Siinä on paljon. Joku semmonen 300 gramman pussi maksaa jotain 2,30 €. Niin sit kun miettii, niin 2 sellaista, niin sen hinnaksi tulee jo 4,60 €. Niin. Joo. Mutta joo, olisiko se tästä? Jos mä kuulostan vähän jotenkin nuhaselta, niin mulla on tässä tää siitepölyallergia. Ei voi mitään. Joo. Joo, ja tää oli varmaan tämmönen arvostelu ja... Lisää on tulossa. Kyllä. Sit kun keksitään mistä tehdään. Saa myös ehdotella. Mikä toi? Se on semmoinen. Ai niin, se on avaimenreikä. Kattokaa. Ai tuo on avaimenreikä. Niin, tää on Pixman taideteos, koska hänen lukossaan ei ole ollut avaimenreikää, niin se on tehnyt tällaisen vale-avaimenreikin tänne pohjiksiin. Se on yksi merkki. Mutta joo. Eiköhän se oo siinä. Suositellaan kyllä näitä. Nämä on kyllä hyviä. No, mä Angry Birdsia suosittelen. Ostakaa enemmän Marlin ananasmehu. Joo, mutta susihukkasia suositellaan. Joo. Joo, ja tää oli tämmönen arvostelu ja se on ensi kertaan. Joo. Morjens. Reksona mene. No siis.